Almost there. Almost there. Razorcrest, do you copy? Razorcrest, you're coming in too fast. You have to Here we go. Nice and easy. Haksi rikkouduttuaan Trask-planeetalle Din Djarin jättää vauvajunan sammakkorouvan ja herran hoiviin. Hän itse suuntaa merelle löytääkseen muita mandalorialaisia. Näiden kohtaaminen johtaa Din Djarinin ryöstökeikalle entisen imperiumin rahtialukselle. Aiemmin ekan kauden viimeisen jakson arvostelussa puhuin siitä, miten toivon, että mahdolliset animaatiosarjoista tutut hahmot esitellään sarjaan uudet katsojat huomioon ottaen. Tässä jaksossa alamme nähdä, miten tässä ollaan onnistuttu. The Clone Wars ja Rebels-sarjoista tutun hahmon tullessa kuvaan. Itse tiesin kyseisen hahmon olemassaolosta, mutta koska en ole nähnyt Clone Warsin 7. enkä Rebelsin 3. ja 4. kautta, ei hän minulle kuitenkaan täysin tuttu ollut. Sanoisin kuitenkin, että hahmon esittelyssä onnistuttiin ihan hyvin. Tärkeimmät pointit, kuten kuka hän on, mistä hän on ja mitä hän tavoittelee, tulivat selkeästi jakson aikana esille dialogista. Hän ei myöskään vienyt mielestäni liikaa tilaa Din Djarinilta, joka oli yhä selvästi jakson päähenkilö. Jakso myös selittää tämän sarjan ja animaatiosarjojen pienen ristiriidan, mitä tulee mandalorialaisen kulttuuriin. The Mandalorianissahan olemme oppineet, etteivät mandalorialaiset koskaan paljasta kasvojaan, vaikka animaatiosarjassa he pukevat kypäränsä vain taistelua varten. Selitys oli simppeli ja juuri sen suuntainen kuin odotinkin. Arvostan, että jakso ei tullut liikaa aikaa tähän. Kiinnostavampaa oli Din Djarinin reaktio asioon. Kuten monille katsojillekin, tämä tieto oli uutinen hänelle. Tällä tavalla sarja huomioi erilaiset katsojat, sillä toiset ovat katsoneet kaiken Star Warsiin liittyvän materiaaliin ja toiset eivät tiedä muuta kuin isot elokuvat. Tarinan puolesta se taas antaa päähenkilölle lisää pohdittavaa. Ensimmäistä kertaa hän oppii, ettei hänen seuraama uskonsa ole kaikille yhtä absoluuttinen kuin hänelle. Tulevaisuudessa tämä voi vahvistaa hänen epäilyjään, kun hän miettii, miten haluaa elämänsä viettää. Muistan hyvin jo luvussa 4, kun hän harkitsi kypäränsä riisumista. Tämä jakso The Heiress ei kuitenkaan ole keskittynyt niinkään asioiden pohtimiseen, vaan enemmänkin toimintaan. Saamme tällä kertaa nauttia 4 mandalorialaisen hyökkäyksestä entistä imperiumia vastaan. Jakson toiminta ei ole sen huonompaa kuin aiemminkaan sarjassa, mutta kenties kauden avausjakson suuren skaalan vuoksi se ei tässä tunnu yhtä vaikuttavalta. Mikään yksittäinen lähitaistelukohtaus ei jäänyt palavasti mieleeni. Sen sijaan sarjan fyysinen tuotanto jatkaa ihasuttamistaan. Trask-planeettaa näyttää asuttavan Mon Calamari ja Quarren rotujen edustajat. Kasuaalimmatkin Star Wars-fanit varmaan muistavat nähneensä näitä aiemminkin, mutta varmuuden vuoksi tarkennan, että Mon Calamarit ovat näitä kalanaamoja ja Quarrenit lonkeronaamoja. Ja on aivan fantastista nähdä koko ruutu täynnä näitä alieneita. Se oudon vieraan maailman tunne välittyy todella vahvasti. Mutta samaan aikaan siihen on Star Warsin tapaan sekoitettu jotain tuttua, kun nämä kuitenkin käyvät kalassa laivalla ja syövät soppaa majatalossa. The Mandalorian onnistuu loistavasti sekoittamaan fantasiaa ja maanläheisyyttä Star Warsin alkuperäistrilogian tapaan. Valitettavasti viime jakson suosikkia sammakkorauvaa nähdään jaksossa vain vähän. Kuten aiemmin sanoin, Din Djarin jättää vauvojen näiden huostaan ja viettää jakson tehtävällään muiden mandalorialaisten kanssa. Näemme kuitenkin lopussa vähän, mitä sammakkorouva on vauvojen kanssa tehnyt. Voi olla, että tässä lapsi vihdoin oppii hiukan arvostamaan elämää nähdessään, mitä sammakkorouvan munista tulee. Tähän ei kuitenkaan keskitytä paljoakaan, kun on aika jo matkata seuraavaan seikkailuun. Voin kuitenkin kuvitella, että vauva Yodan kehityksen kannalta tällä pienellä kohtaamisella on merkitystä. Voi vittu. Sarjan pääjuonta viedään jaksossa hiukan eteenpäin. Moff Gideon tekee nopean cameon ja hänen mustasapelinsa merkittävyyttä vihjataan. Myös jakson mandalorialaiset tulevat mitä luultavimmin myöhemmin palaamaan sarjaan. Mielenkiintoista on kuitenkin, miten Din Djarin tulee tähän lopulta liittymään. Viime kausi tuntui asettavan Gideonin selvästi sarjan isokin pahaksi, mutta tässä Din Djarin ei osoita mitään mielenkiintoa tätä kohtaan. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten hahmojen polut jälleen nitoutuvat yhteen. The Mandalorian luku 11, The Heiress, ei herättänyt sen enempää ajatuksia. Kyseessä on ehdottomasti viihdyttävä jakso, joka varmasti kutkuttaa myös animaatiosarjojen faneja. Siinä oli toimintaa ja hauskoja tilanteita, vaikka ei nyt herättänytkään pohtimaan enempää maailmanmenoa. Taas kerran painakaa tykkää-nappia, tilatkaa kanava, jakakaa videota someissanne ja jättäkää niitä positiivisia rohkaisevia kommentteja. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.